Morjes. Tuolla taustalla siellä näkyy Vekaarasalmen uusi hieno upea silta. Ollaan sulkavalla. Ja itse asiassa ollaan yhdessä Saimaan mielestäni kummallisimmissa retkisataamissa. Tässä Vekaarasalme ja sillan alapuolella on tämmönen pikkunen luoto kuin Tiaisten luoto. Tää paikka on varmaan niin kuin alun perin ajateltu, että tää on rakennettu soutajille taikka kanoottimatkailijoille tai sen tapaisille, mutta kukaan ei ole kyllä koskaan huomannut tossa, että tossa on kolme poijua tossa venesatamassa. Ihan uusia hyviä poijuja, jotka on riittävän kaukana. Siinä on pystysuora kallioranta. Purjeveneelläkin pääsee kyllä siihen aika mukavasti, mutta se pikkasen ei ihan jyrkkä ole, mutta että melko jyrkkä voi yrittää. Mutta että jos niitä pojuja katsoo, niin epäilen kyllä, että niitä ei ole tehty kyllä kanotteja varten, varsinkin kun 25 metrin liina menee melkein kokonaan ulos. Joten Tiaisten luoto tässä Vekaarasalmen uuden hienon sillan alapuolella heinäkuun hellepäivinä. Ja muutenkin tässä liikennettä on kyllä runsaasti. Se tarjoaa mukavasti ohjelmaa päivän aikana. Kyllä kannattaa Tiaisten luodolla pysähtyä ja tulla seuraamaan meininkiä ja vesiliikennettä ja veneitä ja kaikenlaista touhua tässä Vekaarasillan alapuolella. Tää on vilkas risteysalue ja laivoja kulkee ja kaikenlaista. Itse kyllä mietin tuossa just, että tässä voisi itse asiassa joskus elokuun, syyskuun vaihteessa, kun on jo pimeetä, niin olla vaikka yötä. Toi Vekaarasalme uusi silta, se on iltavalaistuksessa tosi upean näköinen ja voisi kuvitella tuosta veneen takakannelta aukeaa kyllä tosi hieno maisema yöllä tonne Vekaarasalmeen. Joo, Tiaisten luota.